hieno. Petu. Hyvin. Ai vittu. Oi, sä syöt sieltä kiposta suoraan. No oho. No voi ei. No nyt ne menee kaikki. Oi ei. Oi kuinka ahne pieni pentu. Oletko hurjan ahne? Sinä. Osaatko sitä kädestä syödä? No siellähän se oli. Se vähän assutteli. Ja sieltä kiposta mun pitäisi saada. Syödä pitäisi saada. Ja sä voit ottaa sitä kiposta. Ole hyvä. Oi. Hyvä, laitetaanko sinne vieläkin yksi? Hyvä, oi, onko sä kiposta opettunut sitten syömään? Onko sä oppinut semmosen jutun? Syötkö sen kipostakin? No niin, on. Oi, kuinka taitava. Onko se reipas kyllä todella reipas oletkin. No niin, olet. Vaihdetaanko? Mitä? Vaihdetaanko? Noin on hyvä. Ai miten taitava. Hui, kuinka reipas. Oi nyt sulla on kaikki ihan sutassa nyt.